Tervehdys. Tässä on vielä makutestissä tämmönen Paddingi Sportfeel Lidlin 30 grammaa. Ja tämä maku on mansikka. Ja tota, mä en ole aikaisemmin näitä tehnyt. Et niin toisin sanoen mä laitoin nyt 2 desiä vettä tänne. Ja tota, vatkasin, mutta se jymähti, oli kylmää vettä, se jymähti saman tien, että se on tällaista. Että se olisi vissiin pitänyt kuppiin laittaa ja kaataa sekaan, mutta tota, ei se mitään. Tässä ne on kuitenkin tehty ja nyt mä laitan tämän viileeseen vähäksi aikaa, vaikka tämä on kyllä ihan jähmettynyt. Et oikeastaan voisin sen maistaa saman tien. Ja tosiaan, tämä maksoi 1,09 tässä lajinta. Eli tässä on 15 grammaa proteiiniä. Aika musta tahmaa. Tahnaa tää on. Eli mun mielestä toi 2 desi on kyllä tuntuu hirveen vähältä tähän määrään, mutta kylmä vesi kyllä tämän sit kangisti. Joo. Ei tää kyllä mun makuun ole lainkaan, että mä en anna tälle kyllä kuin 2/5. Joku voi tykkää, mutta minä en tykkää. Tervehdys, mä nyt saman tien sitten tein tän toisen tota noin paddingin testi, että tässä on mango ja peach ja mango maku. Tota. Mä nyt tein tän toiselta, että mä laitoin kippoon 2 desiä vettä, jos mä kaadun tämän jauhoa, mutta kyllähän tämä hankala on sekoittaa, että jos isommassa kipossa kun yritti, niin se jymähti siihen vispilään ja tota, lusikalla kun tekee, niin tämä on tämmöistä kokkareista. Et tietysti sauva sekoittimella tämän saisi, mutta tota, kokeillaan nyt tuota. Ja tuolla mansikalla, mikä mä äsken testasin, niin mä annoin sille vissiin jo pisteet 2/5. Nyt tälle annetaan sitten. Tää nyt on jähmettynyt, mutta makuhan tästä ei varmaan muuta. Tää oli muuten oikeesti aika hyvän makusta. Eli mä annan tälle kyllä 4/5. Tää oli parempaa kuin toi mansikka. Et ehkä se oli viallinen tuote tai jotain, mutta se ei onnistunut mahdollisesti eikä tekovaiheessa. Mutta näin, kiitos kun vaivaa nyt katsomaan.